Riipisen kuivalihaa Kuusamosta. Riipisen.fi Tervetuloa kaksi kolmosen seuraan. Tämä ohjelma on ulkoparlamentaarinen terveysriski ja rikottujen lupausten tukkukauppa. Hyllyttämässä totuttuun tapaan kesäharjoittelijat Heikelä ja Koskelo. Moro moro. Jengi on ihan paskana, koska puhelimia ei saa enää ladata yöllä. Kuulit aivan oikein. Tähän tietoiskuun vähän paremmin kiinni kohta. Sen lisäksi raakut, joka kuulostaa herkulliselta, mutta on uhanalaisia ja sitäkin herkullisempia varmasti. En halua nyt aloittaa mitään keskustelua erikseen niiden syömisestä. Ei, mutta mä, mä en ymmärrä, miksi mä rupesin hymyilemään. Niin, sä näytät siltä, että sä oot syönyt niitä. Anyways, ähm, Stu Enso, minkä perkeleen menit tekemään? Raakut kuoli ja nyt jäljet savuaa. Kysymme, kuka maksaa laskun? Ei, ainakaan me. Ei todellakaan, meillä ei raha. Mennään <coughs> ensin <coughs> ruoka-aiheeseen. <coughs> Kylmäosastolle todetaan vaan, että on ensiarvoisen tärkeää, että jauheliha ei käyttänyt näin. Katsotaan tuosta video. Mitä taas seuraa? Joo. Siellä on tuonne raakun sukulainen, joku tuommoinen rapu, joka myydään kalli, kallillakin hinnalla, mutta – se on päättänyt valita vapauden keittymisen yes, sijasta. Aikoo säilyä hengissä ja rohkeasti pakene. Elmu Kelmu ei pidättele rapua. rapua. Totta... Rakuhan ei pakene, kun sillä ei ole jalkoja eikä saksia. Eikä. Ei niin. Se on semmoinen niin Sillä se. on pieni ehkä suu siinä oh. yhdessä kulmassa raakulaa. syö ja liikkuu sillä, se, se lipoo sillä, pienellä kielellä sieltä tota, se raakku. Tota. Mä en ole ylipäänsä sellaisten eliöiden syömisen ystävä, jotka ovat jossain vaiheessa ryömineet, mutta ä, toki juhlapäivinä voin syödä ihan hyvin esimerkiksi rapua. Mutta mä en ole koskaan ymmärtänyt tätä keissiä, että minkä takia sen pitää madella melkein siihen lautaselle asti. Tässäkin on taas yksi esimerkki siitä. Onko se niin, että se yksinkertaisesti vaan pilaantuu minuuteissa – Onko se se syy vai onko tämä jotain tällaista niin kuin nilviäisten skenen sisäistä juttua? Sä oot vaan viallinen yksilö, sä et osaa nauttia eläinten kärsimyksestä. Oho. Se ei lisää sun ruokahalua. Muistan joskus mä olin Tokiossa, sit mä tilasin sushia. Niin sitten tuotiin kalapöytää, joka oli leikattu sashimi-viipalla, Sillä ei niinku avattu ja tiedätkö, vedetty terävällä veitsellä paloiksi. Ja sitten se sätki vielä. Mä kuvasin siitä videon. Täällä on sosiaalinen media oli vielä nuori ja julkaisin sen ja sanoin, että surfs ja nam, nyt on tuoretta. Niin jengi suuttu aika lailla. Kato vaan. Ja siinä siis se idis on se, että se kala tapetaan just ennen kuin se vedetään sashimiksi niin piikillä niskaan, jolloin sillä jää jotain tämmöistä hermostollista käyttäytymistä, mikä on kyllä tosi friikin näköistä, kun se tulee sun eteen siinä. Mm. Se on vähän niin kuin se vanha ranskalainen juliste, missä mä en tiedä, jos nähnyt tätä klassikkoa missä hyvän tuulinen possu leikkaa itseään salamisiivuiksi terävällä veitsellä, niin siinä on vähän samanlainen fiilis. Niin. Eikö ne kobehärätkin, niin nehän tutkitusti hymyilee kuolessaan siis matkalla lautaselle. Niitä on hierottu ja musaa soitettu ja muuta, ja niistä tehdään niin asia. Tämä lähtee ihan sivuraan. Me, me päädytään kohta keskustelemaan oikeasti niistä raakkujen syömisistä. Nehän on jopa 200 vuotta vanhoja vanhimmillaan. Ei sellaisissa syödä. Ja nyt... No, nyt, hyvää. Se ajatus otetaan nyt pois päästä. Me mennään hmm. mieluummin johonkin ä, alarmistiseen ja kauhistuttavaan, mutta ehkä myös jollain tavalla vakavasti otettavaa hommaan. Sanokaa raakku, kun haluatte hyvää. <laughs> <laughs> Okei, <Okay>. tämä <tää laughs> vitsi ei koskaan kuole. Mutta niin, tosiaan ö, aika useat kesähessut meistä, en nyt tiedä kenestä puhun, paitsi itsestäni, lataa puhelinta öisin. Ja vaikka historiaa tehdään öisin, puhelinta ei kannata ladata öisin. En kyllä tajua, että milloin mulla niitä lataa. Kyllä mulla on niin kuin valitettavasti käytäntönä, että kaikki mahdolliset laitteet ladataan yön aikana. Ja se on nyt kuulemma sellainen juttu, mistä kannattaisi pois oppia. Tässä voi käydä vähän niin lentokoneen ohjaamossa tuolle lisää akkuvirralle tai lentokoneen matkustamussa, anteeksi, eli että se, se ensin kuumenee, turpoo ja räjähtää. Juuri näin, siis silloin kun olet pois himasta tai tajuttomassa tilassa, tai nukut. <tos> <tos> tai, <tos> tai, tai, olet himassa älä, <coughs> tai himoissa, monikossa tai himoissa, olet himoissa, Niin älä lataa puhelinta, siinä voi akku räjähtää, sitten tulee tulipalo ja sinä kuolet. Täällä on Ilta-Sanomat kirjoittanut, että suomalaisiin koteihin pesiytyi pelottava maan tapa, voi palaa maan tasalle. Okei, lisäsin tuohon yhden sanan, mutta. Miksi tässä on leegoukkoja tässä kuvituksessa? Eikö ne on palomiehiä, se, se eri se, asia. Samannäköisiä. <laughs> <laughs> tota, all right. Ö, niin siis... Tämä nyt on jälleen näitä lifehackeja, mitä ei vaan käynyt mielessä aikaisemmin. Sen mä ymmärrän, että kun osa meistä lähtee johonkin reissuun, niin kiskoo nämä kaikki pikkumuuntajat veke töpseleistä. Sehän on tämmöinen niin Tekeekö senkin tollastakin? No tällaista kuulumaa tehdään ja itse päinvastoin laitan kaikki laitteet päälle, kun lähden himasta. No, todella ihan, ihan vaan, että pysyy talouden pyörät pyörimässä. Niin, äh, mutta siis tämä on mulle uutinen, että tässä pitäisi nyt yöllä jotenkin niin kuin – mitä sille pitääkö puhelin nukkua taskussa, että sä huomaat sitten, jos se lämpenee? Jos sä nukut farkut päällä niin kuin ihminen, joka on siinä tajuttomassa tilassa, niin, <tosilut> niin kyllä sitä, se on yleensä siellä on siellä taskussa. <tosilut> niin kuin amerikkalaiset, mikä <tosilut> <tosilut> on farkut päällä aina. Todennäköisesti. Se on häveliästä olla, olla boksereissa jossain, esimerkiksi imassa. Mutta tämä on hyvä huomio sen takia, että puhelimet tulivat keskuuteemme tässä formaatissa verrattain lyhyen aikaa sitten. Ja vaikka nyt on kyse tilastollisesti hyvin pienestä todennäköisyydestä, että – latauksessa tapahtuisi koistineen ja se ja räjähtäisi ja sitten tulee ja näin edelleen. Niin kyllä se on syytä huomioida, nimittäin vakuutusyhtiö Lähitapiolla on teet kyselyn mukaan. 40 prosenttia latailee usein öisin ja ainoastaan 20 prosenttia on sillä tavalla valveutuneita, että eivät ikinä sorru tähän. Niin ehkä tämä on nyt syytä ottaa huomioon. Mites Lähitapiolla on korvausasiantuntija, kun käsittelee hakemustasi? Öö niin siinä vaiheessa, kun kämppää palannut, niin äh, et tainnut lukea tätä pienellä printattua. Meillähän lukee täällä, että mikäli et irrota laturia yöksi, niin korvausvastuu siirtyy ei, itseen vakuutuksen ottajalle. Se sen ne kysyy, ne sanoo että ei kiinnosta sitä sanoa, että oliko muuten palovaroittimet asianmukaisessa kondiksessa, siihen se kosattaa jo puolella. Ei kuka vaihtaa siihen se patteri? Se piippailee siellä ärsyttävästi, niin. sitä kuunnellaan puoli vuotta. Sitten kun se hiljenee, niin sitten ollaan tyytyväisiä. Ja vaikka vaihtaa patteri, niin oliko se tarkistettu? Näillähän on kontrollia aika näillä palovarottimilla. Jokainen meistä käy tarkastamassa ne varmaan säännöllisesti jossain. Eli se ainakin keksitään jotain, jotain syitä, miksi ei tarvitse maksaa korvassummaa. No Varsinkin, sitä se on syyllä, se niin kande ehkä tehdä tämmöinen pieni mikromuutos omaa käyttäytymiseen. Mä tiedän nyt jo, että ei tämä tule Ainoa no Mitä sitten siis, niin, sit, sit sun pitää kanskilla jotain, siis nykyiset älypuhelimet, joissa akku, mikäli sitä ei niin kuin erikseen puhalleta uutta henkeä siihen akkuun, mikä sekin on suositeltavaa aina välillä. Mutta jos sä nyt ostat luuria ja käytät sitä monta vuotta, niin sehän on aika veltto. Siis se on sellainen niin kuin neljän minuutin muna. <laughs> se, se on, ei on. se akkuu. Ja, ja sulla... se akku. Ja sitten siinä niitä poveri, jos et sä sitä yöllä. Sitten sulla on tällainen niin kuin joku se semi laadukas puhelin, vaikka joku Samsung, niin äh, siihen nyt voi ehkä sillä tavalla suhtautua kevyttä luottamusta harjoittain, että se nyt ei räjähdä sun silmille. Mutta ne yleensä ne semmoiset äh, vara-akut, ne semmoiset – lisäpatterit, niin nehän on jossain kiinalaisessa tehtaissa tehty pienillä käsillä. Niitä kannattaa Tehdä temusta tehtä. tilata. Niin, ne maksaa kaksi euroa chibis. <laughs> niin, niin ne on ne just, jotka räjähtää. Sinänsä tota, teet niin tai näin, niin sun käppässä sille käy huonosti. Joo, niin siinä saattaisi käydä. No, öö, nyt niin lataa puhelinta päivällä. Ei tämä ole niin vaikeaa. Jokaiselle varmaan voisi määrittää jonkun lataustauon ehkä uuteen tessiin voisi tuoda tämän, tämän puhelinlataus. Koska ethän sä voi tehdä sinä aikana mitään, kun sun latauksessa. Niin, ja siis lataat silloin, kun olet vieraana jonkun muun omistamassa tilassa. Vuositasolla siitä tulee jopa neljän euron summa, kun sä varastat sen sähkö, lainailet sitä Kyllä. vääristä paikoista. Niin Köyhillä ei ole siihenkään varaa. Ole sitten sitäkään. Ja, ja mikä ei ole rasittavampaa kuin vieras, joka ekana alkaa raapimaan jotain että onks teillä laturia tähän mun laitteeseen? Voinko mä ladata tämän mun Teslan? Mm. Sä mm. <laughs> Mutta seuraavaksi asiaa kuivalihasta. Se on nimittäin ravinto, mikä pitää kaksi kolmosen hengissä tällä hetkellä. Paatuneimmat kuivaliha-fanaatikot arvostavat tätä seuraavaa tavaraa. Puhe on tietenkin riipisen tuotannosta. Mistä kaikkialta löytää riipisen kuivalihaa? No yli 1500 kaupasta kautta maan lähes kaikista S-kaupoista ja suurimmasta osasta K-kauppoja noin ensi alkuun. Sen lisäksi Tokmanneista, Halpa, Halleista ja totta kai verkkokaupasta, jonne pääset ostoksille kätevästi klikkaamalla linkkiä tuosta alta. Sieltä löytyy muuten tällaisia liikelahjoiksi soveltuvia paketteja. Ihan tuli vaan mieleen firman lahjoja, mietit, niin eikö kannata antaa jotain, minkä toinen voi syödä. Siitähän saattaa tulla hyvä mielikin. Ihan pikku Öö, kotimaista primaa. Sitä on riipisen kuiva liha. no kammassa. niin, no hmm. niin. Sitten raakkuaiheeseen. Hmm. Mä en tiedä, mistä kulmasta tätä lähtisi purkamaan, ehkä niin kuin itse siitä tapahtumasta. No kyllä, siis öö, nyt tiedämme vihdoin, mitä tilaamme ensi kerralla ravintolassa. Eikö totta? Sä <coughs> tähän raakun <tos> <tos> No niin, no kun se on herkullisen kuulonen. Se on äärimmäisen uhanalainen laji Suomessa. Ja, ja. sehän nyt on tietenkin tämä Tämä tota, ongelma nimittäin tuolla tuota, Suomussalmen suunnalla aika ikävästi metsäyhtiö Stura Enso ajeli sellaisella metsäkoneella semmoisen joen yli, jossa oli näitä raakkuja, jotka ovat harvinaisia ja tuhansia kuoli. Sä tiedät sanonnan, että yksi hullu kysyy enemmän kuin kymmenen viisasta ehtii vastata. Ee, mutta se ei ole mitä verrattuna siihen, mitä tapahtuu, kun on luontoaktivisti, jolla on kamera. Ee, sen jälkeen selityksiä nimittäin. Mitä kelpaa olla valmiina helvetisti? Katsotaan pieni pätkä. Ee, Ylen jutussa. No siellä ollaan vissiin. On Suomessa Saamella joo, saatu ja nyt tapahtuu rikos. Se on siellä puiden takana piilossa. Joo, siellä on Metsäkone, metsäkone siellä Vähän se on metsäkonehan, se menee siellä tästä purosta yli. Siellä. Aa, siellä se metsäkone on. Rikollinen on löytynyt. Tollanen. Ja muta rantu jäi siihen. Ja... Hyvät simpukat, olisi joku herkutella. Eh, siis, kuolema. Jokihelmi simpukat. Se on no. kyllä herkullisen kuuloinen cocktail. Mä olin, että se ensimmäinen ajatus oli silleen, että onko tämä nyt kärpäisestä härkänä, jos joku ajaa kerran yhden joen yli, mm -hmm. mutta kyllä se oli aina 300 kertaa. Mm -hmm. <laughs> siinä niin kuin, tiedätkö, jos ajat äh, tuommoisella autolla miehen yli ja sitten ajat peruuttaen takaisin ja sitten vielä kerran yli ja näin edelleen, niin kyllä siinä voi olla kohtuullisen varma, että jokainen simpuko, joka siihen on tielle osunut, niin on henkensä heittänyt. Ja sitten vissi se muuta, mikä tuossakin mainitaan, niin se sitten tukkii simpukoiden tuota Hengityselimet, mitä ne nyt onkaan? Niin. Ne delaa. Niin kuin kävi. No nyt toimenpiteisiin on ryhdytty, on siirretty näitä rakkuja turvaan, 4000 kappaletta, ettei vaan heiltäkin lähde nirri. Kuitenkin tuhansia meni jo kuolemaan. Ja sitten ympäristöministerimme, energiaministerimme Kai Mykkänen penasi, vastauksia ja vastuunkantoa Stura Ensolta. Juu, hän vaatii Stura Ensua ö, maksamaan raakkutuhon kustannukset. Ja tässä taisi olla semmoinenkin maininta Hesarissa, että pitää sijoittaa raakkujen suojeluohjelmaan myös muutenkin. Eli nyt on, nyt on suututtu kyllä tästä asiasta. No, monihan meistä kyselee, että kuinka paljon maksaa, jos tilaa pari annosta raakkuja – ja siihen jonkun näistä osviittaa antaa ehkä, ehkä Jasper Pääkkösen ulostulo. Hän nimittäin ehdotti tällaista ratkaisua vähän niin kuin Mykkänenkin, että – Yksi keissihän voisi olla, että Stura Enso maksaa kappale hinnan kaikille näille tämmöisille sieluille, joita on kovin vähän keskuudessamme, on määrätty hinta. Eli paljonko maksaa nyt sitten valkoposkihanhen soppaan keittäminen tai tai vaikka Raakku, Saimaan Norppa, you name it. Niin se oli yli 500 kappale per. Per? Kato raakku, siitä, eli tässä Kobe Härkä on ihan paperia. Siinähän saa, tota, Suomihan voittaa tässä. Ei <laughs> se ruotsalainen metsäyhtiö <laughs> ja maksaa ja pitkän pennin valtion budjettiin ja käyttää sen sitten suojeluun ihan varmasti. No niin, haloo kaikki ankkalampelaiset. Tänä vuonna rapujuhlien sijasta järjestämme raakkujuhlat. <coughs> tämähän Aa. oli siis ihan törkeä temppu. Siis mm. Tämä oli aidosti niin kuin, tosi ikävä raakkujen kannalta ja härskiä käytöstä tuota metsäyhtiöltä. Mutta sitten mä vähän tuossa kattelin kanssa sitä, että et mi millä tavalla raakut voi sitten Suomen ulkopuolelle, että kun ne kesken ihan kokonaan, niin Helsingin Sanomista löysin tällaisen grafiikan, missä näkyy raakkujen levinnäisyys. Eli se, tosiaan, se arvata, Ruotsissahan niitä on ihan helkkaristi. Hannuhan heti siellä raakkujensa kanssa. Tuota, Helmi simpukka. tuottaakohan se niitä helmiä, niitä kato arvokkaita helmiä, tuottaa. Niin se on niin, Papemaja sen laulussa sukeletaan järveen. Kun olisi tarvinnut sukeltaa jokea. Ei, ei tarvitse sukeltaa, jos menee tuosta matalasta kohdasta. Mutta siis tilanne on rakkujen osalta ilmeisesti se, että laji on kyllä heikossa kantimissa Suomessa, mutta populaatiot voi sitten vähän paremmin Ruotsissa ja Norjassa ja myös Skotlannissa näyttää ihan lupaavalta. Joo, että ehkä meidän pitäisi ottaa mallia näistä maista, miten tehdään. Jos nyt hetkeksi riisutaan tämä, tämä syöttökaukalo tästä alta, niin johon kuolani valuu jatkuvasti, niin – <laughs> jos sallit, niin, niin, jos nyt ihan tosissaan, ihan hetki, niin onhan tämä niinku ja päitä valille. Vai mitä? Stora lupaa korvata kaikki vahingot ja kantaa täyden vastuun, mutta ja aivan tässä niinku sen verran iso PR-tappio on tullut, että mä en tiedä millä tavalla tämä yritys pääsisi takaisin hyvisten Kerhoon. Nämä on ikäviä juttuja, kun siis se voi olla, että se on tietysti joku tällainen niin alihankkija tai vähintäänkin joku vuokratyöläinen, joka siellä päättää vedellä ihan omia reittejään sillä helvetisellä metsälaitteella, joka ei piittaa lainkaan luontoarvosta, niin se sitten tietenkin on stuura se on paha. Mutta tänne eh, on arvo saattaa olla merkittävästi suurempi kuin jopa raakkujen hinta. Niin meidän on syytä tarkistaa prosessejamme ja siitä se sitten lähtee. Se on totta. Sitten joku voisi kysyä myös niin, että nyt kun tuollainen niin multitonneja painava metsätyökone liikkuu kymmenellä renkaalla maastossa, niin pitäisikö tähän rakentaa siis jokaisen puron yli joku silta, millä se tajonomaisesti vaihtaa paikkaa? Joku silta siltarumpu, ehkä Kepu voisi vastata tästä mm. miljardien Hy hankkeesta. Hyv hyvä idea. Ee, siis haen tässä lähinnä sitä, että tietysti voisi olla myös niin, että, että, jokaiselle plantille vaaditaan oma metsätyökone, joka pudotetaan helikopterilla niin, ettei tule tällaista tarvetta ylittää pienvesistöjä. Suomessa, kun olen lukenut joskus netistä, että näitä on aika paljon näitä vesistöjä. Siis, Vähän liikaa. Niin, että osasta voisi luopuakin, mutta mutta jos ajatellaan, niin kuinka monta näiden vesistöjen välissä virtaavaa asiaa on, mistä pitäisi päästä yli, jos nyt jotain metsähakkuita tehdään, niin helvetisti. Tässä myös sellainen niin median näkökulma ehkä tähän keissiin on se, että öyhö oikeisto juhlisti sitä, että raakut hengiltä ja mitä väliä millä tuommoisilla. Onko joku oikeasti juhlistanut sitä vai? No oli jotain siis ihan sellaisia. Niin kuin se meni oikeastaan sillä tavalla, että kun tästä toi vasemmisto parahti tästä aika suuresti tämä punavihreä jengi, niin siihen sitten vastareaktiona näkyy jotain sellaisia ylilyöntejä. Mutta tota, sitten semmoinen... Trollausta ri... siis. Niin, trollausta. Se ne kriittinen näkökulma niin raakkuihin on se, että kyllä nyt raakuista ollaan oltu kovin kiinnostuneita. Että esimerkiksi jostain rikoksesta, mitä tapahtuu Euroopan kaduilla ja jossa kuolee ihmisiä, niin niistä nyt ei sitten välttämättä olla oltu yhtä kiinnostuneita. Mutta nämä on aina nämä medioituneet maailmat vähän sellaisia, että – Poliittiset tahot tarttuu niihin aiheisiin, jotka sopii ikään kuin heidän pelivälineensä. Ja nämä raakut oli nyt niin syöttölapaan, kun siinä on vastakkain suuryritys, joka kaataa metsää. Mm. Jos ajatellaan hyvin tämmöisellä tota, liskoaivojen tasolla, niin eihän puita saisi edes kaataa. Niin tässä on ikään kuin paha valmiina. Ja no kun... hy hyvä on nyt tämä raakku. Niin. Mä oon kyllä ehkä tässä vähän raakkujen puolella. Itse vaan, en pelkästään ruokahaluni takia, vaan siis ihan oikeasti. Sulle olisi turhaisia osakkeita, selvä. No, okei. Okay. No, nyt se paljastui. Niinpä, niinpä. Olen biased. Äh, ei vaan, äh, tota, kun itse jotenkin äh, tuottaa tällainen ympäristössä, niin äh, en mä nyt ihan yhtä kummana käy kuin Jasper, mutta kyllä mä aina välillä, kun oikealla tuulella tällaisia uutisia siellä, niin pistää vihaksi. Joo, ja sitten kyllä me ollaan varmasti semmoisella sivilisaation tikapuilla niin matalemmalla kuin me kuvitellaan. Me tullaan jälkikäteen häpeämästä tapaa, millä me ollaan kohdeltu luontoa 2020-luvulla. Vaikka sitten jotkut ajattelevat, että no onko se nyt niin justiinsa, että se on vain resursseja, mitä sieltä kaivetaan esiin. Niin kyllä mä luulen, että tuota, meillä on tilintekemistä aika monistakin asioista. Metsäteollisuus lienee yksi. Kyllä, ja sitten kun tämä suomalainen metsäteollisuus on näihin päiviin asti ollut sitä, että innovaatio on, on, on jatkuvasti läsnä – ja lähinnä mitä tästä nyt ollaan keksitty on se, että otetaan helkkarin laadukasta puutavaraa ja ketetään siitä maailman parasta sillua. Ja siinäpä ne innovaatiot sitten onkin, että esimerkiksi tämä yksi Raakkulandia vailla verta, jonka näytit kartasta äsken, on Norja – joka on tohtinut rakentaa kerrostaloja ja kaikkea mahdollista tästä puusta muotoilla Sitten ihan toisella tavalla. Tuntuu, että meidän vastaus kaikkea on se, että meillä möyrii tuolla metässä tollaiset helvetin koneet ja, ja sitten eh, kaadetaan jostain, sitten tehdään tilalle talousmetsää, niin ettei akulouhimies, joka jumalauta yritti tehdä yhden tuntemattoman sotilaan eh, Suomessa, Onnistunut siinä, koska meillä on tällaisia puupeltoja tilalla siinä, missä muualla on ikimetsää, jossa, ää, no siis joka jumalauta on siis luonnon tilassa niin, että siellä on siis ä, sienet ja menninkäiset ja kaikki, eikä pelkästään <laughs> näitä puurunkoja. Kaiken maailman tontut ja muut. Joo, Eli, puupelto on musta mainio sana. Ja se oli itse asiassa sellainen ajatus, mikä mulla kävi mielessä, kun mä luin tämän raakkujutun ekan kerran. Että ilmeisesti nyt on löydetty joku sellainen spotti, mikä ei ole tätä puupeltoa, missä lajien monimuotoisuus on valmiiksi jo sellainen, että siellä on niin yhtä puulajia ja paria eri lintua ja that's about mm. it. Eli mm. täällä oli nyt ilmeisesti aika koskemattomat spotit, huom, oli, koska vedettiin kolmesta. Siihen tehtiin moottoritien väliaikaisesti väliin. Siinä on sitten semmoinen ikävä lopputulos. Mutta siis ilmeisesti ainakin yksi tämmöinen Arnio metsä vielä oli, missä voi, <laughs> voi, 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 rällätä, koska fakta on varmastikin se, että jossain puupellon keskellä nyt mitkään raakutkaan viihdynyt, dikkaa olla sellaisessa paikassa, missä on tietynlaiset olosuhteet, jotka ehkä kehittyy vähän hitaammin. Donald Trumpin mukaan meillähän haravoidaan metsää jatkuvasti, mikä hmm? nyt tietysti oli ehkä vähän liiottelua, mutta, mutta kun Trump kertoi, että hän oli niin äh, jumalattoman äh, iloisesti yllättynyt, kun oli tutustunut Niinistön esittelemänä johonkin suomalaiseen metsään, hänet oli ilmeisesti viety just tällaiseen niin kuin istutettuun, missä on niin kuin, äh, männön runkoja viivottimella istutettu sillä lailla, että se on niin kuin, se on vähän niin kuin siellä Normandiassa. Ne, hautaristit, että ne, ne, menee synkassaan joka suuntaan, kun kävelee. Niin se on joku sellainen holokausti lailla, niin kuin sommiteltu metsä. Mm. Ää, onpa viehettävää, onpa viehettävää. Mutta joo, se, en mä nyt sinä saa tähän aiheeseen perehtyä, että voisin ottaa sillä tavalla kantaa, mutta Miksi mä sanota, se niin, hyvä. Joo, yksi asia vielä, siis tämä raakku, niin, onko se sun, kumpaa koulukuntaa itse edustat? Onko joki simpukka vai raakku? Kun mun mielestä periaatteessa niin Jokihelmisimpukka on sitten kun se tarjolla lautasella, niin se on jokihelmisipukka. pukka. Kun se löytyy likaisesta joesta, se on raakku. Koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas. Riipisen kotimaiset liikelahjat. Riipisen.fi